Joka päivä. Mä herään uuteen aamuun. Jokainen päivä onhan erilainen. Tää muotoilijan työ, se vaatii joka päivä ylittää. Mutta kyllä työtekijänsä palkitsee. Mun on tunnettava se materiaali mun käsissä. Jokainen materiaali puhuu omaa kieltään. Usein mä en tiedä, että mitä mä oon tekemässä. Mutta materiaalit kertoo sen. On vain osattava kuunnella. Herkeämättä. Kyllä mä sanoisin itseäni käsityöläiseksi. Nämä tuotteet on suunniteltava niin, että niiden käyttäjä haluaa palata esineen ääreen uudestaan ja uudestaan. Työvälineillä ei ole pelkkää käytännön arvoa, vaan myös symbolista arvoa. Merkitys, työ, rakkaus. Se on se muotoilijan pyhä kolminaisuus. Voi varmaan sanoa, että mä en itse asiassa valinnut tätä työtä. Vai jotenkin. Tää työalani ikään kuin valitsi mut. Parhaimmillaan mun tuotteet pelastaa ihmishenkiä. Ei käyttötarkoituksen, vaan muodon kautta. Mä haluan aina viedä työni loppuun asti. Mä voin ylpeydellä sanoa, että mä oon tehnyt tän vaahtosammuttimen. Taiteilija, muotoilija, se olen mä, ja olen sekä käyttäjä. Mun elämä on täynnä yllätyksiä, isoja ja pieniä. Materiaaleja on mulla paljon erilaisia, ja teen niistä esineitä kauniita. Sillä siisti, hyvä loppu, eiköhän se ole tässä.